Välillä näinkin. Tai jos ei yritä, niin ei voi jäädä kiinni. Ja jos ei yritä, niin ei voi oppia. Ajattelin, nyt kun se on tommosessa asennossa, yksi ei paljon ylös lähetä ja näin, niin melkein ainut vaihtoehto saada se tähän takaisin ja sitten vaikka pois tonne. Niin tein sille nyt tähän vähän reittiä ja suksi en vielä koske tamppaa vähän tosta, niin se tulee aika helposti tuota takaisinpäin tommosesta asennosta, kun se suksien varassa liukuu. Niin koitetaan saada se tähän takaisin. Ja sitten pakitellaan vähän tonne, niin ei mä kaikki voimat. Katsotaan, tuleeko se yhtä takaisin. Ollehan se saatana keposesti. Et edes tiukku. Tosta vaan. Ja nyt kun se olisi vähän suksia jo käännetty. Mitä vähän tampottaa reittiä. Yksi vähän kikkaa ottaa tältä ihan telatunnelin tältä läpäästä kiinni, niin se saat koko telaston nousemaan, jos ei vaan oo lunta telasta tähän niin kuin nyt. Mut joo, kokeillaan tässä vedellä vähän aikaa, niin ei kuvata. No niin, nyt on saatu takais päästään, niin kokeillaanpa varovasti pakilla tohon ottas. Taaksepäin niin hyvin, niin olettaa varmaan. No, ajetaan tosta. Mut sellainen oppitunti. Lähdetään jatkamaan.